Painoin nenäni maahan ja huomasin, että rukoilin. Pyysin, etten vielä tänään kuolisi. Vetosin siihen, että olen vielä peräti nuori, en vielä 20 täyttänyt. Usein unohdetaan, kuinka nuoria ne miehet oikeasti oli, että heillä ei ollut lupaa äänestää tai mennä ravintolaan, mutta heillä oli kuitenkin oikeus kuolla sodassa. Rintaman takana olisi armotta naurettu näiden miesten puheille ja puuhille. Täällä ei kukaan naura, kun tuntee itsekin, mitä tämänlaatuinen elämä tekee. Me tiedämme, että meillä on veteraanien perintö, mutta kukaan meistä ei tiedä, mikä on veteraanien perinnön todellinen sisältö. Ei. Eivät he puhuneet siitä. Se näkyi heissä.